Bono tässä moi. Tässä mun eilen toisella kanavalla julkaisemalla videolla lupailemani ne ajankohtaiset täydennykset, mitä tuossa maailmalla nyt mahtaakaan tapahtua. Sisäisessä ohjauksessahan meidän pitäisi mennä eikä niinkään katsoa niitä ulkopuolelta. Mut jos joku tarvii vahvistuksia, niin mähän nyt en tänne uutisoi ihan turhia pätkiä, jos mä oon huomannut, että joku toinen niistä jo tekee suomeksi, ja mä suosittelen erittäin paljon tämä Antti Niemi. Tekee omalla YouTube-kanavallaan hyvin ansiokkaasti vastaavalla tietoisuudella, mitä mullakin olisi jaettavana, niin myös suomennoksia näistä ulkomailla pidetyistä puheista ja muista, mitkä on nyt tällä hetkellä tässä maailmanpolitiikassa niitä kriittisiä tapahtumia. Ja siis Antti Niemihän vierailee myös siellä PosiTV:llä säännöllisesti. Niin mulla olisi tähän jonkin verran annettavaa sen lisäksi. Eli mä oon itse huomannut, kuinka mulla tuli oma tietoisuus siitä lähde. Niin, että se Charlie Kirk-tapaus oli false flag. Aivan kuten Epsteinin tapauksessa, niin miten suoritettaisiin todistajasuojeluun tehtävä operaatio? Lavastettaisiin henkilö kuolleeksi. Ja täällä Charlie Kirkin motiivina tietysti on vähän laajempi, erilainen syy. Miten saataisiin USA:n kansa vaatimaan sitä, että nämä kolmikirjain järjestökset, jotka on luotu käytännössä toisen maailmansodan pohjilta sen jälkeen, aivan kuten YKkin, ja jotka on täysin ei-demokraattisesti johdettavia, niille ei ole siis minkäännäköistä varsinaista toimivaltaa demokratian kautta. Lähin rajapinta demokraattisesti valittaviin johtajiin on nämä kongressin kuulemiset, joskus senaatin kuulemiset, joissa tämä ei-demokraattisen organisaation johtaja joutuu vastaamaan tiettyihin hankaliin kysymyksiin, mahdollisesti hankaliin, mutta hän voi aina vedota valtiosalaisuuksiin tai classified, eli salassapidot velvollisuuteensa ja ei vastaa mihinkään. Eli nämä kolmikirjain organisaatiot monesti järjestää itse jonkun tapahtuman, skenaarion. Sanotaan, siellä voi olla vaikka CIA takana, joka on luonut jonkun tapahtuman, ja sinne tulee sitten FBI tutkimaan sitä. Et periaatteessa niin tutkitaan itse itseään. Ja nehän nyt ei ole niin suoranaisesti ja helposti valvottavia edes, koska siellä on niissä kussakin organisaatioissa vielä omia fragmentteja, omia yksittäisiä alitoimijoita, jotka toimii hyvin itsenäisesti, ja osa niistä on edelleenkin siellä Kavalin hallussa. Ettei se, että sinne otettiin tämä Pavel Cash johtoon, niin se nyt ei pysty hallinnoimaan edelleenkään, vaikka se on virallisesti se johtaja, niin sitä koko organisaatiota. Siellä on niitä rogue-osastoja edelleenkin aivan varmasti. Ja sitten toinen pikkuasia, mikä tässä tuli eteen, niin jos huomasit, kuinka Trump jälleen kävi vierailemassa siellä Isossa-Britanniassa ja oli tietysti tällä kertaa monarkkien vieraana, minkälaista viestintää siellä olikaan. No, niin kuin viimeksikin, niin kai Trump kävelee siellä kuninkaallisten edellä tarkastamassa kunnianvartiostoa. Ja josta sitten media on uutisanut aiemminkin, kuinka moukkamainen Trump on, kun kävelee peräti monarkin edellä. Mutta mitäs jos ne monarkit onkin jo syrjäytetty? Ja Trump oli nyt sitten ainutlaatuisella valtiovierailulla, oli niin sanotulla virallisilla valtiopäivällisillä tuolla
kuninkaan Charles III kutsumana, joka ei ole mikään jokapäiväinen tapahtuma eikä tällaisia niin valtion vieraita presidenttejä sinne normaalisti kutsuttakaan, mutta otetaan huomioon, että sekä Trumpilla että Melanialla molemmilla ilmeisesti on kuninkaallista verta siellä heidän sukujuurissaan. Siinä voi olla yksi syy, miksi näin oltaisiin voitu toimia, mutta se viesti, mikä sieltä tuotiin. Melanialla oli keltainen iltapäiväasu, keltainen asu morseaakko, siis laivastojen käyttämissä lipuissa, on kirjain Q. Ja tämä tapahtui 17.9.17 kirjain Q. Ja luultavasti tuo Trumpihan puheessaan mainitsi se, että niin, ja toivottavasti tämä on minun viimeinen siis vierailu siellä virallisilla päivällisillä. Ja en ole vielä saanut vahvistusta, mutta jokohan alkaa tulla siitäkin uutisia, että Charles on poistettu. Vastaavasti hän kävi silloin, kun Trump vieraili Elisabeth toisen luona. Ja muutama päivä sen jälkeen, oliko 3 vuorokautta sen jälkeen, tuli uutiset Elisabetin poismenosta. Eli näin ne näyttelijät sieltä sitten aina poistetaan ja ihmisille näytetään näytelmää ja kukin saavat näistä itse infoa vain oman tietoisuustasonsa mukaisesti. Ja ne, jotka on valtamedian varassa, valheiden varassa, niin ne totta kai saa täysin eri kuvan kuin eilen, joilla on siitä jo hiukan laajempi tietoisuus. Ja täällä sitä ollaan siis remontin keskellä. Ja tätä nyt vielä vähän aikaa jatkuu meikäläisen elämässä, kunnes tämä homma saadaan tästä purkkiin. Ja tosiaankin niin en kuormita teitä turhilla uutisilla. Seuratkaa näitä kanavia, jotka jo avaavat hyvällä tietoisuudella, kuten se Antiniemi. Ja onhan Jujua ja muitakin. Niin jatketaan näytelmän seuraamista ja ihaillaan kauniita järvimaisemia. Siellä siitä Pyhäjärvi ja Tampere taustalla. Palaillaan taas, kun tulee painavaa sanottavaa, joista huomaan, että muut ei ole vielä uutisoinut. Nautitaan tästä vuoristoratailusta.